Tänään katsotaan, miten käy talkoille, kun 4 tähteämme matkaavat ex-huippumalli Ninja Sarasalon kesäpaikalle, joka on saatava kuntoon kesävuokralaisia varten. Kuka väsyy ensiksi haasteiden edessä? Mä oikein tiedän, minne mun partner hävisi. Ei tässä liian helpolla kuitenkaan pääse, että kyllähän taitaa ihan riittävästi. Tervetuloa 4 tähden talkoisiin. Matka kohti talkoita on startannut kukonlaulun aikaan, ja Ninja ohjastaa matkaa emännän elkein. No niin, kerro vaan, minne pitää ajaa. En mä tiedä. Nyt navigaattori näyttää, että olet perillä. Perillä? Niin. Ajattiinko me ohi muuten äsken? En mä tiedä. Nyt navigaattori näytti tänne asti. Tämän päivän talkoiden emäntänä ja työnjohtajana toimii yksi Suomen menestyneimmistä huippumalleista ja suuri Japanin ystävä Ninja Sarasalo. Nykyisin tämän monitaiteilijan sydäntä lähellä on myös valokuvaus, maalaaminen sekä ruoanlaitto. Tänään on luvassa vähän semmoista, voisiko sitä sanoa, talon tuunaamiseksi. Kevyttä, ehkä vähän ruumillista, mutta myös taiteellista työtä. Eikö me nyt vaan relattukaan? Relaamista kans. Mutta ensin pitää tehdä töitä, että sit voi vasta relata. Joukkio matkaa tänään Ninjan äitipuolen omistamalle funkkistyyliselle kesäpaikalle, jonne emäntämme on päässyt rentoutumaan hektisen mallimaailman kourista jo 15-vuotiaasta saakka. Se on ollut siitä asti hyvin rakas paikka. Se on rauhoittumisen temppeli, missä sielu lepää. Perillä talkoon väkeä odottaa pitkä lista töitä. Etupiha ja terassi on siivottava ja stailattava, valtava halkokasa pinottava ja suuret ikkunat pestävä. Epäonnistumiseen ei ole varaa, sillä mökki on saatava edustuskuntoon parin päivän päästä saapuvia kesävuokralaisia varten. Kaikkeen tähän on aikaa vain yksi päivä. Kusettaa niin maan perusteellisesti. Mites, saaks täällä puskiin kusta? Kun ajettiin auto tohon, niin vähän oli semmonen, että mikähän parakki tää mesta oikein on. Funkkishenkinen talo rakennettu, olisiko 60-luvulla? Aivan ihana paikka, ei yhtään sellainen perusmökki. Tuolla on makuutilat. Wow. Tässä on tää upea takka. Tää on niin kaunis, kun tää on näin tämmönen yksinkertainen ja seesteinen, että mä tykkään itse tällaisesta tyylistä kyllä. Että tää kyllä sielu lepää. Tähän ihan sairaan makee loppujen lopuksi. Tässä on sit tää paikka, missä tänään Ninja tulee tekee taikoja. Mä haluan kertoa teille tästä Päijänteestä sen verran, että tämähän on niin puhdasta tämä vesi, että me aina kun olemme täällä, me juomme suoraan järvestä. Eli älkää heittäkö mitään sinne. Viimein Ninjan on aika esitellä talkoolaisille, mitä tänään pitää tehdä. Tässä on kärry, mikä on täynnä halkoja ja tää pitää lähteä tänään naapurille, eli se on meillä lainassa. Niin se pitää tyhjentää. Se klapivuori, mikä oli siellä peräkärryssä, niin se oli aika kunnioitusta herättävää. Hetken mä ajattelin, että tuossa menee niinku vuosi tehdä. Lisää työnsarkaa odottaa etupihalla. Tänne on tulossa kesävuokralaiset. Meidän pitää saada tää paikka kuntoon. Eli meillä on terassin siivousta, ikkunan pesua, mattojen tamppausta, pihan haravointi ja kukkien istutusta. Kukkien istutusta? Joo, sekin on. Ja sitten vielä stailataan tää lopuksi. Ninjalle töiden onnistuminen on kunnia-asia. Kaikkein pahin kauhukuva on se, että mun isä ja Riitta saapuu tänne illalla ja meillä on saatu mitään aikaiseksi, että Faija huutaa mulle naamapunaisena ja Riitta itkee ja vuokralaiset peruu sopimukset. Nyt on Ninjan aika ottaa työnjohtajan rooli ja jakaa päivän työt. Jonsu. Joo. Sinä järjestelet halut. Palveluksessasi. Sami. Sama homma. Saat homma. Mä olin tosi vähän yllättynyt työnjaosta siinä mielessä, että se tuntui, että se klapihommahan on niin kuin kaikista fyysisin. Hessu, ikkunapesu. Asia kunnossa. Ensimmäisenä ajatuksena kävi päässä, että no eikö nyt mitään muuta olisi. Ninja, mattojen tappaus. Onkohan tää mattoja? Oliko siellä yhtään? Siellä ei muuten ollut mattoja mun mielestä. Oohan siellä kuule mattoja. Se on todella reilu. Mattoja löytyy. Ai sä tolla pestä ikkuna. Töitä on paljon, mutta ensin pitää saada lihakset vetreiksi.
No venyttelyhän on erittäin tärkeää ennen kuin alkaa mitään touhumaan ja nostelemaan. Ja nyt tehdään vielä aurinkotervehdykset, niin sitten voidaan aloittaa. Se olisi ihan hyvä jollain tavalla venytellä kautta herätellä vähän kehoa. Ulos hengityksellä mennään vielä. Kyllähän on vähän silleen niin kuin olo piristi, tällainen pieni venytys. Ja Hessu ja Ninja aloittavat ikkunan pesulla ja rokkarimme paljastuukin heti ammattilaiseksi. Mut sä ootkin Hessu tässäkin ihan tosi pro, niin opeta mullekin vähän, kun mä en oo niin pro siinä. Ikkunan pesulle, mitä mä oon niinku autoikkunoitakin pessyn, niin kyllä niinku sanomalehdellä saa oikein loistavan lopputuloksen. Aika koukuttava tuoksu on ainakin tässä. Niin. Sulla on kyllä paljon kivempi toi sun lasta kuin mun. Sä niinku tykkäisit tästä. Tää on niinku sun näköinen enemmän. Mikä haju. Työnjohtajamme keksii pian itselleen mielekkäämpää puuhaa. Sun näyttää menevän noin hirveän hyvin, niin mä voisin alkaa haravoimaan. Selkeästi tänään keskittymiskyky ja semmonen työhön tarttuminen ja siinä pitäminen ja sen loppuun vieminen, niin on ehkä vähän haasteellista tänään. Tää nyt vaan otetaan ihan iisisti. Kuunnellaan lintuja ja Samin ja Jonsun urakka mökin toisella puolella näyttää helpolta. Näyttää siltä, että tässä aika nopeasti myös aikaiseksi. Tämä on niin kuin silleen astaa. Niin kuin näkee sen. Niin jo. Ja siis aikaahan tässä menee, mutta aika kevyttä. Tuli kieltämättä mieleen vähän, että mahdetaanko me ehti tehdä kaikkea ollenkaan, mutta mitä mieltä sä oot, että niin kuin toinen antaa ja toinen vaan tässä pitäskö? Niin kuin koitetaan. Mä luulen, että aina pari kerralla. Mä luulen, että tää voi olla aika nopea tyyli. Ei tässä liian helpolla kuitenkaan pääse, että kyllähän täytyy ihan riittävästi. Nyt aina kun katsoo vähän kauempaa, niin kaikki näyttää pienemmältä. Peräkärry ei tunnu tyhjenevän millään. Meillä oli Saminkaan pari eri taktiikkaa. Eka me yritin sellaista ketjuryhmää ja oltiin ehkä pikkasen niin kuin sillä lailla, että jee, nyt tehdään vähän hätäisiä. Ruvettiin tekemään ja kannettiin se, että niin kuin muutaman metrin päästä ne klabit paikalleen. Kyllä tämäkin ei vähän niin kuin tässä käännytään, noustaan näin, niin tuntuu selas. Tuntuu. Mä oikein tiedän, minne mun partner hävisi, mutta voisi sanoa, että se syö pikkasen siinä vaiheessa, jos sä joudut tekemään yksin. Samin ja Jonsun halkopinon teko Ninja Sarasalon mökillä on lähtenyt käyntiin nihkeästi. Siinä vaiheessa, kun klapikuorma oli avattu ja tutkittu ja todettu aika isoksi, niin arvaa mitä, mulla on idea oikeasti. Vedetään toi kärry ihan pikkasen vielä lähemmäksi, että me voidaan kummatkin yhdellä heilahduksella tehdä tää yhden liikkeen. Kuningasajatus. Kärryn siirto taisi olla mun nerokas idea. Ja olisinhan mä sen keksinyt kohta joka tapauksessa, mutta mä joudun sen työn tekemään kuitenkin, koska se oli aika painoa se kärry. Niin mä en selkä sulla. Naiset on hyviä siinä, että ne keksii jonkun hyvän idean ja laittaa jätkät tekemään. Ihan pikkasen vielä menis. Siirretäänkö vielä? Siirretään vielä 20 senttiä, sit pääsee niinku yksi istuutta liike. Haetaan jotkut mukavat tuolit. Joo. Tiedätkö, mitä me vielä voidaan tehdä? No. Avataan tää peräluukku. Mikään ei ole niin viisas kuin me. Hessun ikkunanpesu edistyy huimaa vauhtia emännän tartuttua haravointipuuhiin. Tässähän tulee sen verran lämmin, että aika riisua ensimmäinen vaatekerros pois. Olisiko sulla mitään välipalahommia? Olisi vähän huikoo jo. Ei ole paljon vielä aherrettu, mutta niin, eihän me olla tehty vielä paljon mitään. Ninjan välipalan teko tyssää heti alkuunsa. Mitä sä haluat kysyä siltä? Miten tää kannattaa putsaa? Pitäisikö mennä kysäsi, että oot Samilta, että miten se näkee tää asian? Kun sä oot niin professional. Niin. Niin miten sä suosittelet mulle tän? Onko se nuotio päällä sen? Ei. Tää kun laittaa suolaa niin ja sit polttaa sen, niin se suola imee niin kuin täältä kaikkea skeinaa. Mut ruostehan ei ole vaaralle silleen. Toivottavasti saa myös pysyä sillä linjalla, että mun ei tarvi mun ammattityötä tehdä. Että mä teen kaikkea muuta. Okei. Sitten mä pidän tästä breikin ja sytytän tulen uudestaan. Niljan emännän rooli on ollut tosi semmoinen erilainen tapa. Kuten sanottu, niin taiteilijapersona, niin se on vähän semmoinen taiteellinen. Hän aloittaa monta hommaa ja sitten ne saattaa jäädä vähän kesken. Ja hyvinkö sujuu? Siis, joo. Mä oon vähän hidas tässä hommassa, mutta eihän tää tulta nyt liian nopeasti. Eipä tässä kaikki kiire. Niin onko tässä kiire? Ei. On. Tuntuu, että tää maaseutu tekee vielä sen, että
jotenkin sitä pää on ihan käy tyhjällä. Tää nyt vaan otetaan ihan iisisti. Mites sulla sujuu? Ihan hyvin, ihan hyvin. Monta ikkunaa vielä jäljellä? No nää rupee olemaan tässä tällä puolella niin pesty. Vau. Että toi ovi on tossa vielä. Vau. Emännän laittaessa ruokaprojektia alulle saavat ahkerat talkoolaiset ensimmäiset työnsä valmiiksi ennätysajassa. Ihanaa. Jee! Hienosti. Me ollaan hei parhaita tässä. Me ollaan kyllä ihan sikahyviä. Jonsu teki tarkan laskelman, että jos me ei oltaisi siirretty kärryä lähemmäs, niin 20 minuuttia olisi mennyt enemmän. Nyt talkooporukalle tarvitaan lisäpuhdetta. Haluatteko te kuulla meidän seuraavat tehtävät? Joo. Okei. Sami ja Jonsu, voisitteko pestä saunan? Ehdottomasti. Kyllä voisin. Ja alkaa lämmittää sitä, että päästään sitten talkoon jälkeen saunomaan. Hessulle tehtäväksi annan poraa noihin tuohon ruukkuun parit reijät kumpaakin, että me saadaan noin kukat sinne. Plus meillä on mattojen tamppaus ja terassin siivous. Ja sit sä halusit tehdä mulle vielä jonkun bonustehtävä, niin sä saat senkin. Joo, mä ajattelin, että noi rännit on aika tukossa, että jos mä kävisin putsaan ne. Hessu on niin reipas, että jotain kaiken töiden jälkeen se itse keksi lisää töitä tyhjentää kouruja, että vähän mietin, missä sä oot kaiken energian. Niin. Mä en oikeastaan ajatellut siinä rännihommassa ollenkaan sitä, että onko mulla energiaa tehdä se. Mä vaan halusin tehdä sen. Ninja jatkaa ruoanlaittoa. Sami ja Jonsu siirtyvät uuden talkootyön pariin. Talviteloilla ollut sauna olisi saatava puhtaaksi. Yleisesti ottaen saunapeseminen on aika helppoa. Sitä paitsi kun mä kannan vedet, niin Jonsuhan pesee sen. En voi valittaa kyllä töistä tänään. Mikä se on? Herkuleen ote? Hienosti menee. Mä oon ihan kohta jyrsinyt tän leivän ja sit mä tuun sen mukaan. Enää kaksi kurkupalaa. Me mentiin pesemään sauna Jonsun kanssa. Tai siis, miten se nyt ottaa? No. Meidän on pakko ottaa toi lattiaritila pois ja katsoa, onko se hirveästi roski. Kato, täällä löytyy lattiakaivo hyvinkin pienellä kaivamisella. Oho, jolla on aika paljon moskaa. Ehkä oli syytä ottaa pois se moska. Tulee tuhkan maku suuhun. Me mentiin. No kyllä me mentiin sinne, mutta mähän sen pesin lopulta. Että tämmöistä sattuu joskus. Jonsulle tuli muita kiireitä. Ninja ei vieläkään ole saanut pannua puhtaaksi. Hessun rännien puhdistusprojekti on sen sijaan hyvässä vauhdissa. Kyllä mä luulen, että Hessu on tommonen toiminnan mies. Se ei ole mikään perinteinen rokkari, joka vaan soittaa musaa, juo kaljaa. Kyllä mä oon aika tyytyväinen, että tääkin tulee hoidettua. Mä dikkaan tommosesta asenteesta. Se on freshii. Työkaverinsa kadottanut Sami kuuraa saunaa näreissään. Jos ajattelee, että yhdessä pitäisi tehdä, niin se olisi tietysti oikeudenmukaista, että yhdessä tehtäisiin. En mä nyt suutu Jonsulle, mutta ois se nyt voinut kuitenkin ainakin sanoa, että mä nyt vähän meen tästä. Mites se sun työn narkomania? No kato, mä oon täällä. Mä tulin hakee Hessua, mutta Hessua... Näytä tulleen hakee. Hommahan ei etene, jos sitä ei niinku tehdä joko yksin tai yhdessä. Vois sanoa, että se syö pikkasen siinä vaiheessa, jos sä joudut tekemään yksin. Pitäisikö maistaa? Nyt kiehuu kyllä vähän liikaa. Talkoot Ninjan mökillä ovat pahasti kesken. Piha on vielä kokonaan siivoamatta, ja Sami on joutunut kuuraamaan saunan yksin Jonsun livettyä eri teille. Täällä on saunapesu, käytännöskapsen valmis, näiden lauteiden osalta ainakin. Mä oikein tiedän, minne mun partner hävisi, mutta jonnekin partner hävisi. Se olisi tietysti oikeudenmukaista, että yhdessä tehtäisiin. Näin ei tällä kertaa päässyt käymään, ja Jonsu lähti siitä sitten. En mä oikein tiedä, menikö se katolle puuhaamaan vai mitä se teki siinä kohtaa, mutta... Mä vein Hessulle kaksi muovipussia, mikä oli hirveän kilttiä, ja sit mä vähän niitä rännejä pikkasen putsasin. Ei se mitään. Ite tehty on hyvin tehty. Päivä rientää huimaa vauhtia, ja emäntä on kutsunut talkooporukan kokoon. Katselin juuri kelloa ja totesin, että aika on vierinyt. Mun on pakko alkaa laittaa sitä ruokaa, että se on vielä tänään valmista. Niin mä joudun häippäsemään tuonne keittiöön. Niin... Sanohan niin, mikä arvio kausuu kestää ruoan laittaa. 1,5 tuntia. Meillä menee tunti 25 minuuttia laittaa tää kaikki aivan niinku
et tunnista enää samaksi vanhaksi. Älä viitti, Sami. Tunnistat sä ehkä, mut sit tulee niin hieno kuin uusi. Mitä japanilaista ruokaa tänään, niin se riisin onnistumisprosentti on aina vähän niin ja näin. Että jos se epäonnistuu, niin sit epäonnistuu kyllä mekin kaikki muunkin siinä. Et se vähän stressaa. Sami, Hessu ja Jonsu tarttuvat etupihan siivoamisurakkaan innokkaasti auringon laskiessa. Tää on taas yksi juttu, minkä mä teen ensimmäistä kertaa. Mut niinku hommahan on täysin niinku visiointia, eihän siinä on niinku mitään sen kummosempaa. Alettiin Taila tää laittaa tota terassipuolta kondikseen ja kukkia sun muuta, niin sen piti olla niinku Jonsun, Hessu ja mun homma. Hyväks mä? Katsotaan, jos mä tehdään näin. Usein. Mä tunsin oli vähän sellaiset kolmanneksi pyöräksi, että mä menin sitten ottaa ninjaa. Onhan se vähän epistä tietenkin muita kohtaa, että niinku vetäydytään ikään kuin vähän ehkä helpompia hommia, en mä tiedä. Mutta. En mitään puhtaammasta näitä varmaan saada. Joo. Ois Jonsu ehkä vähän voinut vielä jeesata. Ois vennyt vaikka ne multasäkit roskiksi. Toisin kuin Sami, on ninja varsin tyytyväinen saadessaan kaverin keittiöön. Pitäisikö maistaa? I like it. Niin me ehkä Ninjan kanssa enemmän tänään keskityttiin niinku eri asioihin, että nautittiin tuulevireestä ja ei kaikkea voi aina mitata tehokkuudella ja tempolla. Nyt meillä on folio. Haluutko sä saada kalahajuiset kädet? Poikien suururakka kuistin pesun ja stailauksen parissa edistyy huimaa vauhtia. Itse asiassa toi terassiosaston laittaminen sujuu loppujen lopuksi Hessun kanssa ihan älyttömän hyvin, koska siinä niinku turhaa diibadaavaa, vaan hihat heilumaan ja vettä nopeasti ja te pestiin. Ja me ollaan nyt imuroitu, sovitaan sillä lailla. Lopulta hiki tuli vähintäänkin yhtä lujasti kuvaan kuin mitä eilen. Meille tuli ihan niinku sellainen suorastaan puuhahiki päälle. Niin tää menee. Ajattelin, voisiko selkä noita? Sitten vähän tällaista vilttiä ja tyynyä siihen sohvalle vielä. Se siihen. Tämän päivän talkootyöt tulee tehtyä ihan varmasti. Se mua vähän pelottaa, että miten toi Ninjan ruoanlaitto mahtaa mennä. Lopulta jännitys käy liian suureksi, eikä mestarikokkimme malta pysyä poissa keittiöstä. Mä oon päätynyt, että täällä maalla on parempi leikata kynnet ihan lyhkäisiksi. Näköjään. Ensi kerralla pitää olla enemmän väkeä, jos ei tää niinku, jos tää on silleen, että yhdet raataa kuin hullut ja toiset sitten leikkaa kynsiä keittiössä. Toi lohi voisi olla niinku järkevää laittaa folioja. Joo. Silleen, jos sen aikoo saada kypsäksikin tänään. Miksi te ette ole vielä sitä saanut folioon? No, kato, kun on nyt tää kynnelleikkaus. Niin joo, näköjään. No missä on folio? Mä laitan tuon. Mä sanoin tuossa äsken, että mua ei hirveästi huvittaisi tehdä safkaa tänään. Arvaa, mitä mä tein äsken. Safkat. ai. Nyt mä laitan tää vaan tänne ja no niin. Ei tää nyt ihan pöllön näköinen ole. Ei todellakaan. Mä vähän tossa vilautin haravaa ja hoidin noin viimeiset tossa hiekkasetit, niin tää on niinku aika lailla tässä. Viimein tirisee lohi turvallisesti takassa. Päivän työt ovat paketissa ja emännän on aika tarkastaa työn tulokset. Joo, on syö Ninja. Alkaa luomi painaa, kun ei ole hommia enää ollut pitkään aikaa. On aika hiljasta ollut aika kauan. Mökin edusta siivottiin ja terassi stailattiin japanihenkiseksi. Wow! Mäkään oon. Tää oli mullekin ihan yllätys. No. Ihanaa. Miellyttääkö? Siis mä oon enemmän kuin tyytyväinen. Se, että miksi toi mökki piti saada kuntoon ja miksi oli niin tärkeet, on se, että siinä on tulossa vuokralaiset huomenna. Mä oon kyllä todella iloinen, että saa tulla sitten hienoa taloa, missä kaikki on niinku tjum-tjum täydellistä. Suuri peräkärryllinen halkoja pinottiin siistiin kasaan. Vau! Wow. Siis tähän tulee olemaan kyllä hyvin tyytyväisiä nämä ja siis ihmiset. Tää on ihan mitattu. Niin kuin, et nyt niin, niin kuin näet, niin aika suoraan. Pelis, kiitos paljon. Lisäksi sauna pestiin ja rännit puhdistettiin. Mökki muuttui tämän päivän ansiosta niin käyttökuntoiseksi tätä kesää varten. Vähän tuntuu siltä, että on tullut jotain ylitöitäkin tehtyä, ainakin siis he, en mä. Toista kertaa tällä viikolla on emännän aika valita päivän paras talkoolainen, jonka kaulaan ripustetaan majesteetilliset kultaiset rukkaset. Myös muut talkoolaiset saavat emännältä arvosanan. Hyvä talkooväki, haluan kiittää teitä koko sydämestäni. Te olette olleet aivan mahtavia.
jos mut tästä nyt joku pitää sitten nostaa niin kuin mä haluankin, koska mulla on nämä kultaiset hienot hanskat. Minä haluaisin ojentaa nämä henkilölle, joka on ollut tänään superauttavainen. Mä oon ollut monesti pulassa ja hän on aina saapunut kuin enkeli paikalle. Mä annan Hessulle 9. Se olisi saanut 10, jos se olisi ollut ilman paitaa koko päivän tekemässä kaikki hikisiä töitä. Ehkä Jonsu sai 8, koska Jonsu ei ollut ehkä ihan niin ahkera, että Jonsukin vähän luisti tehtävistä. Mä annan Samille täyden 10 tästä tämän päivän suorituksesta. Sami pelasti mun ruuat. Kiitos. Ja kaikki. Kilpailu on kova ja aina kun voittaa joku skamba, niin hyvä tähän se tuntuu. Hän oli kyllä todellakin ansainnut ne hanskat, että hän teki niin kuin hirmu paljon semmoisia innovatiivisia ratkaisuja ja hoiti monta hommaa niin kuin loppuun asti. Onneksi olkoon, Sami. 1-1 on tällä hetkellä niin hanskahommat. Näiden arvosanojen perusteella selviää se, kenet tähdet valitsevat lopulta viikon parhaaksi talkoolaiseksi. Mulla on nyt sit enää mahdollisuus Hessun mökillä saada kultaiset hanskat. Mun täytyy ne siellä raataa ja uurastaa verenmaku suussa. Japaniksi sanotaan kampai. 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 Ja sit voidaan vielä huutaa oishides, hyvää ruokaa. Oishides. Seuraavassa jaksossa matkataan Jonsun talkoisiin, jossa tehdään taidetta. Tämä ei näytä kyllä haukaa, tämä on enemmänkin tämmönen lepakko.